aivan niin kuin Maria. Tahdon jalkojesi juuressa olla aivan hiljaa ja kuulla sanasi. Kukaan ei voi ottaa pois hyvää osani. Oikein hyvää sunnuntai-aamua ja Jumalan rauhaa. Menee sanatkin sekaisin. Tässä on hetken aikaa, kun täällä pöntön takana ollut. Mutta on oikein kiva, että olette tulleet pakkasesta huolimatta tähän meidän yhteiseen juhlaan ja saadaan muistella Jeesuksen kuolemaa, julistaa hänen kuolemaansa tällä ehtoollisaterialla. Ihan ensimmäiseksi mä ajattelin, että rukoillaan yhdessä tässä. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että annoit poikasi Jeesuksen Kristuksen meidän syntiemme sovitukseksi. Herra, me saadaan tässä sinun edessäsi kiittää ja ylistää ja palvoa sinua kaikesta siitä täytetystä työstä, minkä teit meidän puolestamme. Kiitos Herra siitä, että saahan tässä sinun kasvojesi edessä olla ja hiljentyä Jeesus. Kiitos Herra siitä, että meillä on tämä vapaus, me saadaan vapaasti kokoontua, vapaasti lukea sinun sanasi ja vapaasti julistaa evankeliumia. Kiitos Herra siitä, että siunaat ja autat meitä jokaista ja Herra, sä näet meidän jokaisen rukousaiheemmekin Herra. Kiitos siitä, että kuulet ne huokauksetkin, jotka sieltä sydämestä nousee sinun puoleesi. Herra, siunaa tämän päivän tilaisuutemme ja Herra, ilmesty sinä pyhän henkesi kautta seurakuntasi keskellä. Kiitos, että olet kanssamme tänäkin päivänä. Nimessäsi, aamen. Ajattelin lukea seuraavaksi noin tulevan viikon tilaisuudet. Eli tiistainahan siellä on ruokakassijako ja teetupakki on ensimmäisen kerran tälle vuodelle. Ja niin myös rukousilta. Torstaina on 12-13 rukoustunti. Ja perjantaina on sitten
Tuo lasten kerho alkaa 17.30. Siellä on ensimmäistä kertaa sekin tälle vuodelle. Ja kuin myös gospel-kuppilakin on kello 18 sitten alkaa tuolla. Mikä se nyt on se paikan nimi? Nuorisotila tuolla. Nuorisokahvila, mikä se nyt sitten onkaan. Sunnuntaina on sitten taas rukoushetki ennen päivätilaisuutta. Ja sunnuntaina kello 11 on siis päivätilaisuus. Ja kello 18 on myöskin Israel-Suomi-rukousilta. Tässä tulevat tapahtumat. Mutta jotta päästään kaikki tähän alkuun, niin lauletaan yhteislaulu numero 435, Siunattu varmuus. Ja tämän yhteislaulun jälkeen sitten Keijo Santonen käyttää puheenvuoron. Te monet, tai sanotaanko, että varmaan kaikki tiedätte, että me ollaan oltu Santoset ja me Pertun kanssa oltiin siellä Teneriffalla turistityössä. Eli Keijo vähän valaisee sitä asiaa sitten teille kaikille. Mutta laulu, yhteislaulu 435. Thank you.
Jumalan rauhaa kaikille ja paljon paljon terveisiä Teneriffalta kaikilta niiltä, kenen kanssa saimme tehdä töitä. Tai jos mä sanon töitä, niin mä olin lähinnä avustaja, mutta kuitenkin sain olla mukana viemässä sitä ilosanomaa, mitä täällä on julistetaan ja siellä julistetaan turistien keskuudessa. Olot oli hiukan erilaiset, mitä täällä nyt, että nyt voi sanoa, että laitettiin plusmerkki eteen, mitä tällä hetkellä on toi lämpötila, mutta joskus vähän enemmänkin, mutta täytyyhän näihinkin tottua, vaikka se tuntui aika kurjalle, mutta siitä huolimatta. Meillä oli todella hyvä 6 viikkoa jälleen siellä. Saimme yhdessä olla ja palvella turisteja ja välillä toinen toisiammekin tietysti. Sen 6 viikon aikana me saatiin tällaiset oikein niin kuin lukujärjestykset. Eli kuvastaa sitä, että Irene ja Hannu, mitkä ovat vastuussa kaikesta työstä, niin molemmat ovat opettajia. Ja sen mukaan tietysti tapahtuu kaikki tämmöinen asia, että kaikki on järjestyksessä, kun kaikki kokoukset tai kausi alkaa. Tänä aikana mun laskujen mukaan meillä oli 15 tilaisuutta, ja ne oli pääasiassa perjantai-ilta ja maanantai-ilta oli suomalaisten tilaisuudet. Plus sitten tässä joulun alla oli tietysti joululaulut, oli suomalaisten, ja sitten oli myöskin ruotsalaisten joululaulut, johonka pyysivät suomalaisia mukaan. Ja saimme olla myöskin ruotsalaisia muutenkin avustamassa. En tiedä, johtuuko se ihan samasta, että suomalaiset meni joskus Ruotsiin töihin, mutta joka tapauksessa me teimme siellä aina torstaisin, kun heillä oli hernerokkapäivä, niin me olimme sitten siivoamassa kaikki sen jälkeen. Ja tosiaan nämä joululaulut olivat, ja sitten oli myöskin Pertulla ja Rajalla oli 2 musikaalitilaisuutta, ja sitten saimme olla myöskin Kristianoksessa. Sen avauksessa siellä alkoi myöskin turistityö sitten marraskuussa heti kun menimme sinne. Ja se on erittäin hienolla paikalla ihan keskustassa, sellainen kuin Apollo Centerissä. Erittäin hyvät, upeat tilat. Englantilainen baptistiseurakunta toimii siellä ja on sovittu, että suomalaiset ovat siellä myöskin pitämässä tilaisuuksia. Siellä saimme olla laulamassa ja sama ohjelma toistui sitten Puerto de la Cruzissa, missä olimme. Mutta tosiaan Perttu ja Raija saivat vierailla myöskin siellä sitten 2 otteeseen niin laulamassa ja tekemässä sitä työtä siellä. Kaiken kaikkiaan, niin kuin varmaan saatatte ymmärtää tai ajatella, että turistityö on pikkasen erilaisempaa, mitä täällä koto-Suomessa. Senkin takia, että siellä turistit liikkuu ihan eri tavalla kuin täällä koto-Suomessa. Uskosta osattomat eivät oikein tahdo jaksaa nostaa jalkaansa kynnyksen yli täällä Suomessa. Mutta siellä asia on aivan erilainen. Siellä ei tietysti katsota, että onko naapuri nyt saman aikaan matkalla, jos minä nyt menen tuonne temppeliin tai kirkkoon, niin silloin tulee semmoinen vapautuneempi olo ja uskalletaan tulla ja viihdytään myöskin siellä. Kuulin tässä jälkeen, kun tulimme sieltä pois, niin marras- ja joulukuun aikana on ollut noin 900 turistia sitten mukana. Ja mun mielestäni se on todella iso määrä. Se turistikirkko, missä saimme olla, niin siinä on noin 780 henkeä. On vetoisuudeltaan tämä juhlatila ja sitten on ravintolapuoli sen päällä. Ja paikka, mitä ihanteellisin, keskellä Puertoa, postin ja linja-autoaseman välissä. Ja siellä on pikkasen mäen päällä, että se näkyy todella kauas. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, että siellä turistit liikkuivat ja viihtyivät. Muistan yhdenkin kokouksen, kun olin, niin se oli vissiin niin vielä, että mä olin vetämässä sitä kokousta, niin ennen viimeistä laulua kerroin, että tämä
laulu lauletaan nyt lopuksi ja sen tämän kokouksen tilaisuuden lopuksi laulamme vielä. Ja kun laulu oli laulettu, niin katoimme toinen toisiimme, että hetkinen, pitääkö nyt mennä sanomaan uudestaan, että tämä on, nyt on loppu tämä tilaisuus. Vaan että ihmiset viihtyivät, ja se ei ollut ainoastaan tämä kokous, vaan moni muu kokous, että näki, että he viihtyivät ja pitivät kuulemastaan. Koska kellään ei tuntunut olevan kiire sitten sen jälkeen kokouksesta pois. Vaan että sinne jäätiin keskustelemaan. Ja se oli toisaalta tietysti hyvä, koska siellähän asuu paljon suomalaisia, niin kuin joko puoli vuotta kerrallaan, tai sitten sellaisia, ketkä asuvat vakituisesti jo siellä. Niin moni on tullut sillä tavalla, meillä oli nyt neljäs kerta, niin tuli sillä tavalla kasvotuttuja henkilöitä, niin oli kiva käydä tervehtimässä, ja myöskin he tulivat tervehtimään, että onkin kiva taas sitten nähdä taas suomalaisia muitakin kasvoja sitten siellä. Että olette tehneet hyvin, kun olette muistaneet meitä siellä, ja yleensä turistityötä muistaneet. Se on hyvin tarpeellinen se turistityö siellä, niin kuin se on täälläkin, mutta se on yksi tapa viedä viestiä eteenpäin. Kiitoksia. Kiitos Keijo siitä tästä. Sanoisinko tietoiskusta? Saitte kuulla vähän siitä työstä siellä. Mutta otetaan seuraavaksi yhteislaulu. Laulu 188 hengellisestä laulukirjasta. Voimahan suurehen rakkautes. Näin ehtoollistilaisuuteen mä tykkään laulaa näitä hengellisen kirjan lauluja, verilauluja, koska Jeesuksen veressähän meillä on voima, elämä, kaikki mitä me tarvitaan. Hän on tehnyt sen työn meidän edestä. Unohdin muuten sanoa, että tämän laulun aikana kerätään kolehti. Lautan
tämmöinen toinen laulu, joka sopii myöskin näin ehtoollistilaisuuteen. Kun Jeesus verensä vuodatti, hän teki sen tähtemme, syntimme pesi pois tuo Vesa, ole hyvä. Siunattua sunnuntaipäivää, Jumalan rauhaa ja oikein hyvää uutta vuotta. Kiitämme Jumalaa siitä, mitä täällä olemme jo tänään saaneet kuulla. Täällä on myöskin tulkkaus käynnissä. Pitäisi olla aina antaa tulkille konsepti, josta voisi sitten paremmin seurata saarnaa. Nyt se menee haastavammaksi, mutta toivotaan, että se jatkossa onnistuu. Ja kunhan vain tietää, kuka kulloinkin tulkkaa. Tärkeä tehtävä. Ilmeisesti minun pitäisi puhua hiukan hitaammin. Ensi sunnuntaina, jos Jumala suo, saarnaan aiheesta, joka käsittelee Jeesuksen toista tulemusta. Minulla on ollut jo useita vuosia sellainen tapa, että vuoden alussa minä luon eräänlaisen katsauksen siihen aikaikkunaan, jota me elämme todeksi. Mikä hetki yöstä on? Tänään minun saarnani aiheena on kaksi pöytää, kaksi kattausta.
Ja luemme Raamatun tekstin ensimmäisen korinttilaiskirjeen 10. luvusta ja jakeesta 14 eteenpäin Jeesuksen nimessä. Sen tähden rakkaani paetkaa epäjumalan palvelusta. Minä puhun niin kuin ymmärtäväisille, arvostelkaa itse mitä minä sanon. Siunauksen malja, jonka me siunaamme, eikö se ole osallisuus Kristuksen vereen? Se leipä, jonka murramme, eikö se ole osallisuus Kristuksen ruumiiseen? Koska leipä on yksi, niin me monet olemme yksi ruumis, sillä me olemme kaikki tuosta yhdestä leivästä osalliset. Katsokaa luonnollista Israelia, eivätkö ne, jotka syövät uhreja, ole alttarista osalliset? Mitä siis sanon, ettäkö epäjumalan uhri on jotakin tai että epäjumala on jotakin? Ei vaan, että mitä pakanat uhraavat, sen he uhraavat riivaajille, eivätkä Jumalalle, mutta minä en tahdo, että te tulette osallisiksi riivaajista. Ette voi juoda Herran maljasta ja riivaajien maljasta, ette voi olla osalliset Herran pöydästä ja riivaajien pöydästä. Vai tahdommeko herättää Herran kiivauden? Emme kaiketi ole häntä väkevämmät. Kaikki on luvallista, mutta ei kaikki ole hyödyksi. Kaikki on luvallista, mutta ei kaikki rakenna. Älköön kukaan katsoko oma parastaan, vaan toisen parasta. Kauan odotettu joulu on jälleen kerran jäänyt taaksemme. Loppiainenkin on ohitettu. Uusi vuosi on edessämme. Minä haluan kuitenkin palata hetkeksi vielä kanssanne menneeseen jouluun. Joskus sanotaan, että joulu on juhlista jaloin, ja sillä tarkoitetaan varsinkin jouluaattoa. Meille kristityille joululla on syvä hengellinen, mutta jossain määrin myöskin maallinen merkitys. Joulussa on paljon perinteitä. Meillä kaikilla on niitä. On joulukuusi, joka loppiaisena tai viimeistään nuutin päivänä todennäköisesti kannetaan pois. En suosittele, että ainakaan luonnonkuusta kovin kauan pitempään pitää siellä olohuoneessaan. On rekiajeluita ja on hautausmaalla käyntiä. Jouluun liittyy myöskin hyvä ruoka, eli katettu joulupöytä. Silloin nautitaan sellaisia ruokia, joita normaalisti ei syödä. On kinkkua, on kalkkunaa, on rosollia, on laatikoita, on riisipuuroa, on lipeä kala, kiitos ei minulle. Jouluna on tapana kokoontua yhteiselle juhla-aterialle. Perhe, suku ja eri sukupolvet tulevat yhteen, kokoontuvat saman pöydän ääreen. Joulu on perheenjuhla. Tiedätkö, että Raamattu puhuu meille paljon juhla-ajoista, juhla-aterioista ja ateria-yhteydestä? Itämailla ei ole tapana, että jokainen tulee pöytään miten sattuu ja hotkaisee ruokansa ja jatkaa matkaansa. Siellä kokoonnutaan yhteen, katetun pöydän ääreen. Siellä nautitaan yhteydestä. Raamatun päivinä oltiin aika tarkkoja siitä, kenen pöydässä syötiin, kenen kattausta nautittiin. Ei sopinut mennä ihan mihin pöytään tahansa. Juuri tästä syystähän Jeesusta arvosteltiin fariseusten taholta. Hänelle sanottiin, että sinä syöt ja juot publikaanien ja syntisten kanssa. Hänen olisi pitänyt syödä rabbien ja opettajien kanssa. Hän oli väärässä pöydässä. Raamattu puhuu meille paljon syömisestä. Puhuu se paastostakin, mutta se puhuu syömisestä. Oletko koskaan miettinyt, että syntiin lankeemukseen paratiisissa liittyy juuri syöminen?
Ei se syöminen ollut se synti, mutta siihen liittyi syöminen kielletyn hedelmän nauttiminen. Entä oletko ajatellut sitä, että Jeesus paljasti kavaltaja Juudaksen juuri viimeisellä aterialla? Viimeisellä aterialla. Se oli tärkeä hetki. Vapahtaja oli yhdessä opetuslastensa kanssa. Oli, niin kuin minä sanon, viimeinen pääsiäisateria tai ensimmäinen ehtoollinen. Ei viimeinen ehtoollinen, vaan ensimmäinen ehtoollinen. Ja siinä Jeesus osoitti, että Juudaksen paikka ei ole tässä pöydässä. Hän on kavaltaja. Hänessä on saatana. Hän ei voi olla tässä pöydässä. Ja niinpä hän lähtikin toisiin pöytiin. Ei ole sattuma, että Juudas paljastettiin juuri tuolla aterialla. Raamattu puhuu meidän hengellisestä elämästämme myöskin tällaisilla syömiseen liittyvillä vertauskuvilla. Muistatko yhtään tällaista Raamatusta? Maistakaa ja katsokaa, kuinka Herra on hyvä. Olette saaneet maistaa tulevan maailmanajan voimia. Ja kun me kerran Jumalan armosta pääsemme perille, Jeesus sanoi, että siellä voittajat saavat syödä elämän puusta, joka on Jumalan paratiisissa. Saavat syödä elämän puusta. Ja eräs Jeesusta kuunnellut henkilö sanoi kerran, että autua se, joka saa olla aterialla Jumalan valtakunnassa. Näin kauas Raamattu ulottaa tämän käsitteen syöminen. Apostoli Paavali puhuu tässä meidän lukemassamme luvussa kahdesta Jumalan kansasta. Jotkut sanovat, että ei Jumalalla voi olla kahta kansaa, mutta minun mielestäni tietyssä mielessä kyllä voi olla. Ja eräänä päivänä aikojen lopulla nuo kaksi kansaa yhdistyvät toisiinsa. Jumalalla on ensinnäkin luonnollinen Israel, joka mainittiin tässä jakeessa 18. Luonnollinen Israel, eli pelastumattomat, sydämeltään ympärileikkaamattomat juutalaiset. He muodostavat luonnollisen Israelin. He eivät tunne Kristusta. Lakiliittoa ei enää ole, vanhaa liittoa ei enää ole, mutta Abrahamin liitto on yhä voimassa. Ja tämän liiton kautta minun teologiassani Israel on yhä Jumalan kansa. Luonnollinen Israel. Ja sitten on toinen kansa, jota voidaan kutsua Jumalan Israeliksi tai oikeaksi Israeliksi tai omaisuuskansaksi. Ja se muodostuu sekä juutalaisista että pakanoista, jotka ovat kokeneet pelastuksen Kristuksessa. Juutalainenkin voi pelastua vain uskon kautta Jeesukseen. Ja aikojen lopulla nämä kaksi kansaa tulevat yhdistymään yhdeksi Jumalan kansaksi. Yhdeksi pelastettujen joukoksi. Mutta nyt tässä tekstissä Paavali tarkastelee kahta kansaa. Ja me huomaamme, että ne asiat, jotka toteutuivat tämän ensimmäisen kansan, luonnollisen Israelin elämässä, olivat esikuvallisia ja ne kokivat täyttymyksen tämän toisen Israelin, Jumalan seurakunnan kohdalla. Ja mitä Paavali täällä meille sitten kirjoittaa? Hän kirjoittaa seuraavia asioita tekstistä, jota emme äsken lukeneet. Hän sanoi, että isämme olivat kaikki pilven alla ja kulkivat kaikki meren läpi. Luonnollinen Israel kauan sitten kulki meren lävitse. Se erotti heidät Egyptistä. He jättivät sen Egyptin taakseen. Tämän päivän Jumalan kansa, seurakunta, kulkee myöskin meren läpi, kun se ottaa kasteen Kristukseen. Kasteessa me ikään kuin jätämme tämän maailman taaksemme. Kastehan on monesti sellainen asia, että kun sen menet ottamaan, niin viimeistään silloin sinua aletaan katsella enemmän tai vähemmän vinoon. Paavali sanoo, että he kulkivat myöskin pilven alla.
Pilvipäivällä ja tulen hohde yöllä oli heidän päällään. Se oli merkki Jumalan läsnäolosta. Jumala oli heidän kanssaan. Voimallisen käden suojassa he tekivät matkaa kohti luvattua maata. Ja mekin saamme olla, toivottavasti aina, pilven alla, tulipatsaan alla, jossa Jumalan henki siunaa meitä. Jumalan henki täyttää meitä ja vie meitä eteenpäin taivastiellä. Se on merkki hänen läsnäolosta hänen seurakuntansa keskellä. Kolmanneksi Paavali sanoo, että luonnollinen Israel sai kasteen Moosekseen. Mitä tarkoittaa kaste Moosekseen? Se merkitsi Mooseksen johtajuuden alle asettautumista. Se tarkoitti lakiliittoon sitoutumista. Ja uudessa liitossa se merkitsee Kristuksen arvovallan alle asettautumista. Ja armoliitossa, pyhässä veriliitossa elämistä. Ja sitten tullaan jälleen tähän ravinnon nauttimiseen. Paavali sanoi, että he joivat kaikki hengellistä juomaa ja söivät hengellistä ruokaa. He joivat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi, ja se kallio oli Kristus. Jeesus oli mukana heidän erämaa taipaleellaan, ja he saivat nauttia juomaa ja nauttia ruokaa. He vahvistuivat sekä ulkonaisesti että sisäisesti. Miten kaunis ajatus, he joivat hengellisestä kalliosta, joka oli Kristus. Kristusta lyötiin ja vesi virtasi, mutta sitten Kristusta lyötiin toisen kerran ja se oli virhe. Olen joskus saarnannut aiheesta, älä lyö Kristusta. Kristusta on lyöty, kalliota on lyöty, että elävä vesi virtailisi meille. Ja me saamme tänäänkin hänessä nauttia hengellistä juomaa ja hengellistä ruokaa. Tämä pöytä on katettu tänä päivänä meitä varten. Se on Jumalan kattaus meille. Palvelevat kädet ovat tämän pöydän tähän meille kattaneet, mutta todellisuudessa, hengellisessä mielessä, se on Jumalan kattaus. Vain hän pystyy sen kattamaan. Kristus on meidän kanssamme ja ruokkii meitä. Apostoli Paavali puhui tässä tekstissä ehtoollispöydästä. Hän sanoi, siunauksen malja, jonka me siunaamme, eikö se ole osallisuus Kristuksen vereen? Se leipä, jonka murramme, eikö se ole osallisuus Kristuksen ruumiiseen? Ehtoollispöydällä oli vanha testamentillinen esikuva, tiedätkö mikä se oli? Se oli näkyleipäpöytä temppelissä. Pöytä, jonka luokse saivat tulla vain palvelusta suorittavat papit. Syrjäinen ei saanut syödä niitä leipiä. Niitä oli 12 kappaletta ja esikuvallisessa mielessä ne kuvasivat Kristusta. Vain papit saivat syödä niitä. Poikkeuksena oli tietysti Daavid ja hänen matkalaisensa, mutta Jumalan sanasta löytyy tällaisia tietynlaisia pieniä poikkeamia. Daavid oli yksi. Se oli pyhä pöytä. Se oli katettu erityistä tarkoitusta varten. Se oli Jumalan pöytä. Ja se oli niin matala pöytä, että jokainen pystyi ottamaan siitä sen leivän. Näkyleipäpöytä oli esikuva ehtoollispöydästä. Daavid sanoo psalmissa, että Jumala kattaa minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. On se mahtavaa, kun Jumala kattaa pöydän. Silloin me voimme olla varmoja siitä, että siinä pöydässä on ravitsevaa ruokaa, ikuista ruokaa. Ehtoollispöytä on tällainen pöytä. Se on niin matala pöytä, että jokainen Kristuksen oma, jokainen, joka on hänen verellään pesty,
voi tulla siihen pöytään. Ei omien ansioiden tähden, ei oman hyvyytensä tähden, ei menneen vuoden onnistumisen takia, vaan Kristuksen armosta, veriliiton takia. Se on matala pöytä. Minä olen joskus hämmästellyt sitä, kun joissakin Jumalan palveluksissa sanotaan, että tulkaa, syökää ja juokaa kuolemattomuuden lähteestä. Se tulee sieltä idän ortodoksisesta kirkosta, jossa annetaan ymmärtää, että Kristuksen veri ja Kristuksen ruumis ovat lääke kuolemattomuuteen. Eli siis tarkoitan, tuovat kuolemattomuuden, ovat lääke kuolevaisuuteen, tuovat kuolemattomuuden. No tietyssä mielessä tämä pitää paikkansa, koska Jeesus sanoi, että joka syö minun lihani ja juo minun vereni, se ei ikinä kuole, vaan elää iankaikkisesti. Ihmeellinen Jumalan kattama pöytä meidän eteemme. Me saamme tänään uuden liiton pappeina tulla ehtoollispöytään. Jokainen uskova on Kristuksen pappi. Me olemme pyhä papisto. Sen tähden me voimme nauttia tämän kalliin lahjan, jonka hän on antanut meille. Minä en usko katoliseen transsubstantiaatioon, jossa opetetaan, että ehtoollisleipä muuttuu konkreettisesti Kristuksen ruumiiksi ja viini konkreettisesti hänen verekseen. Mutta en minä toisaalta usko reformoidun kirkonkaan käsitykseen, jossa ehtoollinen on vain muistoateria. Minä uskon siihen, että se on jopa enemmän kuin muistoateria. Se on tilanne, jossa Kristus itse on läsnä samalla tavalla kuin hän oli läsnä silloin viimeisellä pääsiäisaterialla tai ensimmäisellä ehtoollisella. Hän oli läsnä opetuslastensa kanssa. Ja minä uskon, että hän on täälläkin salatulla tavalla läsnä. Kun me nautimme leivän ja viinin, me nautimme Kristuksen veren ja ruumiin salatulla tavalla. Paavali nimittäin sanoi, että siunauksen malja, jonka me siunaamme, eikö se ole osallisuus Kristuksen vereen? Se leipä, jonka me murramme, eikö se ole osallisuus Kristuksen ruumiiseen? On mahtavaa olla osallinen Kristuksen verestä. Mahtavaa olla osallinen Kristuksen ruumiista. Totta kai me olemme sitä muutenkin kuin ehtoollisen kautta, mutta tämä ehtoollinen on erityisen tärkeä hetki. Se ei ole vain sitä, että sinä nautit leivän ja sinä nautit viinin, vaan se on paljon enemmän. Ja vaikka et sinä tuntisi yhtään mitään siinä ehtoollishetkessä, sinulla on Raamatun sanan mukaan osallisuus Kristukseen. Mahtava asia, osallisuus, siis tällainen yhteys yhtä Kristuksen kanssa. Ehtoollinen on tärkeä ateria. Ja sen tähden meidän pitäisi Jumalan seurakuntana tulla yhteen ja nauttia se yhdessä. Moni ei käsitä, mistä siunauksesta he jäävät paitsi, kun eivät tule ehtoollispöytään. Se on Jumalan kansalle tarkoitettu pöytä, se on Jumalan kansalle katettu pöytä. Kristus on itse läsnä. Voisin melkein sanoa, että ehtoollispöytä on pyhin pöytä maan päällä. Pyhin pöytä maan päällä, koska Jumala on sen kattanut. Ne on kalleimmat annit, mitä olla voi. Kyllä tässä maailmassa pöytiä riittää, mutta ei ole yhtään ehtoollispöydän veroista pöytää. Se on kuin esimakua siitä juhla-ateriasta, jonka me kerran saamme nauttia Jumalan valtakunnassa. Paavali kuitenkin nostaa tämän Herran pöydän rinnalle myöskin toisen pöydän. Se pöytä on epäjumalien pöytä. Epäjumalillakin oli oma pöytänsä. Ja korinttilaiset olivat joutuneet vähän hankaluuksiin tämän pöydän kanssa.
Paavali varoitti heitä, he eivät ehkä edes ymmärtäneet, mihin pöytään jotkut heistä olivat menneet. Katsokahan, kyllä sieltä toisista pöydistä huudellaan meille. Kyllä sieltä kutsutaan meitä. Mutta meidän pitää erottaa, mikä on Herran pöytä ja mikä on sitten joku muu pöytä. Ja Paavali puhuu tässä ensimmäisen korinttilaiskirjeen 10. luvussa varoittavasta esimerkistä. Hän viittaa luonnolliseen Israeliin, erämaa taipaleella olleeseen kansaan, joka ihmeellistä kyllä ryhtyi matkansa varrella epäjumalan palvelijoiksi. Älkää myöskään ruvetko epäjumalan palvelijoiksi, kuten muutamat heistä, niin kuin kirjoitettu on, kansa istui syömään ja juomaan, ja he nousivat iloa pitämään. Tuntuu aika merkilliseltä, että kansa, joka oli saanut nähdä meren avautuvan, kansa, joka oli saanut kulkea pilven alla, kansa, joka oli saanut kasteen Moosekseen, kansa, joka oli saanut juoda hengellistä juomaa ja syödä hengellistä ruokaa, niin helposti kuitenkin lankesi epäjumalan palvelukseen, toistuvasti, monta kertaa, jatkuvasti. Jumala varoitti heitä vakavasti. Täällä vanhassa testamentissa on monia varoituksia epäjumalista. Herra sanoi, että älköön keskuudessasi olko ainoatakaan miestä tai naista, joka ryhtyy palvelemaan epäjumalia. Aivan kuten Paavali sanoo, paetkaa epäjumalan palvelusta. Ja kuitenkin monet israelaiset hyppäsivät vieraisiin pöytiin, toisten kattausten äärelle. Kyllä sielläkin hauskaa oli. Kyllä syntikin tuo ihmiselle iloa. Mutta siitä tulee katkera jälkimaku. Raamattu sanoi, että kansa istui syömään ja juomaan ja he nousivat iloa pitämään. Siellä oli hauskaa. Epäjumalan pöydässä. Siellä syötiin ja sielläkin juotiin. Siellä iloittiin ja hypittiin ja tanssittiin kuin kultaisen vasikan äärellä konsanaan. Mutta loppu oli katkera. Jumalan pöydässä kaikki päättyy hyvin. Epäjumalien pöydässä kaikki päättyy huonosti. Ja tähän epäjumalan palvelukseen liittyy myöskin muita lieveilmiöitä. Siellä oli haureuden harjoittamista. Älkäämme harjoittako haureutta niin kuin muutamat harjoittivat. Älkäämme kiusatko Herraa, älkäämme napisko. Nämä kaikki olivat epäjumalan palvelukseen liittyneitä lieveilmiöitä. Ja nyt apostoli Paavali puhuu sen aikaisille Korintin uskoville. Hän sanoi, että tämä kaikki on kirjoitettu varoittavaksi esimerkiksi, ja nyt te korinttilaiset, älkää menkö epäjumalien pöytään. Hän sanoi, että minkä pakanat uhraavat, sen he uhraavat riivaajille, eivätkä Jumalalle. Me joskus saatamme ajatella, että epäjumalat ovat sellaisia harmittomia. Minäkin olen nähnyt lähetyssaarnaajien hyllyissä epäjumalia. No minä en toisi sellaisia epäjumalia sieltä tänne, mutta minä olen nähnyt epäjumalia. No eihän niillä mitään merkitystä siellä hyllyssä ole, kun ei niitä palvele eikä palvo. Mutta näille kansoille tämän päivän maailmassa ja myöskin siellä Raamatun päivinä se epäjumala oli vain niin kuin väline, jonka avulla päästiin yhteyksiin henkimaailmojen kanssa, riivaajien kanssa. Eivät he ehkä ymmärtäneet, että ne ovat riivaajia, mutta he pääsivät niin kuin toiselle tasolle, toiseen maailmaan, yhteyteen jonkun henkivallan kanssa. Monet korinttilaiset olivat ilmeisesti ennen uskoon tuloaan olleet siellä pakanallisissa epäjumalan palveluslaitoksissa. Siellä oli uhrattu epäjumalille uhreja. Ja jotkut vielä uskoon tultuaankin palasivat näille palvontapaikoille, eivät ymmärtäneet, mistä on kysymys. Tai sitten jotkut heistä söivät epäjumalille uhrattua, ja se oli asia, johon Paavali tässä myöskin puuttuu. Paavali haluaa osoittaa, että itse asiassa ei ole olemassa mitään epäjumalia, on vain yksi Jumala. Yksi ainoa kolmiyhteinen Jumala, ei ole epäjumalia, mutta toisaalta
asia ei ole niin yksinkertainen, sillä epäjumalien takana ovat pahat henkivallat. Siellä on pahoja henkivaltoja. Ja jos ihminen jatkaa sillä tiellä, jota hän kulki ennen uskoon tuloa, niin käy siellä temppeleissä suorittamassa vaikka uhritoimituksia tai osallistumassa niihin, hän voi tulla osalliseksi riivaajasta. Aika vakava sana. Paavali antaa tässä ohjeita niille, jotka menevät vaikkapa käymään jonkun pakana ystävänsä luona. Voivatko he syödä epäjumalille uhrattua lihaa? Sitähän myytiin kaikissa lihakaupoissa, kun sitä jäi niistä uhritoimituksista yli. Voivatko he syödä tällaista epäjumalille uhrattua? Paavali sanoi, kyllä te voitte, koska ei ole epäjumalia. Mutta jos joku sanoo, että tässä on nyt sitten epäjumalille uhrattua lihaa, niin älkää syökö sitä hänen tähtensä. Eli pitää huomioida ne lähimmäiset siinä ruokapöydässä. Mutta epäjumalille uhrattu liha ei sinänsä vahingoittanut Korintin kristittyjä. Meillähän ei tänään ole tätä ongelmaa. Nakkilassa tai Harjavallassa ei ole yhtään sellaista kauppaa, joka myisi epäjumalille uhrattua lihaa. No koskeeko tällaiset asiat meitä enää? Voidaanko tätä soveltaa jollain tavalla meidän elämäämme tänä päivänä? Onko vielä epäjumalan palvelijoiden pöytiä? Onko epäjumalan pöytiä? Onko riivaajien pöytiä? Kun katsoo maailmaa, joka meitä ympäröitsee, tulee sellainen olo, että kyllä niitä taitaa sittenkin olla. Sinä katat minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. Kyllä siellä niitä vihollisia on ja kyllä siellä kiljuva jalopeura kiertelee. Taitaa niitä epäjumalan pöytiä löytyä. Ja tästähän Raamattu meitä vahvasti varoittaa. Te ette voi juoda Herran maljasta ja riivaajien maljasta. Te ette voi olla osallisia Herran pöydästä ja riivaajien pöydästä. Te ette voi kulkea kahta tietä, koska kahdella tiellä kulkeva kerralla kaatuu. Te ette voi palvella kahta Herraa, Jumalaa ja Mammonaa. Te ette voi käyttää kahdenlaista vaatetta. Kaksista langoista kudottua, villaisista ja pellavaisista. No tämä on esikuvallinen asia, sitä pitää ottaa kirjaimellisesti. Mutta emme voi pukeutua hengellisesti kaksista villoista tai langoista tehtyihin vaatteisiin. Meidän pitää paeta epäjumalan palvelusta. No mikä on epäjumalan palvelusta tässä ajassa? Onko sitä? Voidaan sanoa, että jokainen asia, joka ajaa Jumalan ohitse, on epäjumala. Jokainen asia, joka ajaa Jumalan ohitse, on epäjumala. Siinä yksi tunnusmerkki. Urheilu voi olla jollekin epäjumala, no saattaa tuntua siltä, että ei se ole kauhean paha epäjumala, mutta se voi olla epäjumala ja se voi sivuttaa kristityn elämässä Jumalan ja vaikuttaa sen, että ei häntä paljon täällä rukoushuoneella näy, kun hänellä on muut kiinnostuksen kohteet. Eikö silloin ole vähän niin kuin kysymyksessä epäjumala? No en minä sano, että siitä tulee osallisuus riivaajiin, mutta kyllä kai sitä epäjumalaksi voidaan kutsua. Ja toisenlaisiakin epäjumalia löytyy. Luen täältä nyt pienen katkelman Jukka Mäkisen kirjasta Tapaaminen päivän tasaajalla, sivulta 40. Tässä kerrotaan pastorin ja hänen perheensä kokoukseen lähdöstä. Se on mielenkiintoinen tilanne, kun lähdetään näihin hengellisiin tilaisuuksiin ja voi se olla pastorillekin joskus mielenkiintoinen tilanne. Kas näin, puetko tytön, pitäisi ruveta lähtemään, pukisit itse. Minä puin viimeksi ja tässä pitäisi löytää vielä omatkin vaatteet. Olisit alkanut hakea vähän aikaisemmin, kun kerran hyvin tiedät, että se ottaa joka kerta niin valtavasti aikaa. Kyllä Herrakin valitsee solmiotaan sellaisella hartaudella, että harvoin näkee. Äänet olivat hiljalleen koventuneet ja äänensävyt tulleet koko ajan myrkyllisemmiksi. En minä sentään joka kerta pidä Jumalan palvelusta vaatekomeron avonaisen oven edessä. Sinä sen sijaan mietit epäjumaliesi edessä, minkä niistä kulloinkin laittaisit päällesi. Kysyin Jukalta joskus, että onko tämä todellisesta elämästä vai onko tämä fiktiivistä. Jukka sanoi, sen voi jokainen päätellä.
No, tällaista voi olla, kärjistetysti sanottuna. En minä nyt suoraan väitä, että vaatteet tai muoti ehkä sinänsä kenellekään uskovalle olisi epäjumala. Tänne saa tulla puettuna niin kuin haluaa, vaikka ämpäri päässä. Tänne saa tulla niin puettuna kuin tahtoo. Se on jokaisen oma asia. Teidän aikaisempi pastorinne Tommi Suompää kertoi joskus saarnassaan seuraavanlaisen tarinan. Mies meni hengelliseen tilaisuuteen ja vaimo jäi kotiin. Kun mies palasi tilaisuudesta, vaimo kyseli kiinnostuneena, että minkälainen kokous oli. No, hyvä kokous oli. No, mikäs Leninki Koistisen Aililla oli päällään? Entäs Saastamoisen Unelma, mitkä saappaat hänellä oli? Hänen piti ostaa uudet saappaat. Entä Kontkasen Birgitta, millainen hattu hänellä oli? Jokaiseen kysymykseen mies vastasi, että no, en tullut noteranneeksi. Ja vaimo sanoi, etkö sinä yhtään seuraa, mitä siellä tilaisuuksissa oikein tapahtuu? Eli ei tällainenkään epäjumala sitten taida kuitenkaan niin valtavan kaukana olla, vaikkei se niin vaaralliselta tunnu, mutta jos se menee Jumalan ohitse, niin sitten ollaan kyllä hätää kärsimässä. Ja jollekin voi olla epäjumalana omaisuus, ja se saattaa sitten olla jo vähän vaarallisempi epäjumala. Hannu Vaurula kertoi kerran saarnassaan, että hän oli seurakunnan pastorina, ja hän meni erään seurakunnasta loitontuneen ystävän luokse. Tämä sanoi hänelle, että kuule, nyt täytyy tehdä bisnestä. Nyt ei ehdi tulla mihinkään hengellisiin kokouksiin. Hetken hiljaisuuden jälkeen hän jatkoi, että jos minä toden sanon, niin ei minua oikein kiinnostakaan ne tilaisuudet. Samat virret, samat puheet, samat ihmiset. Samanlaiset tilaisuudet, en minä jaksa niihin tulla. Elettiin nousukautta 1980-luvun loppua. Muutama vuoden kuluttua tuli puhelinsoitto samalta mieheltä. Jos osaat rukoilla, niin rukoile nyt. Eli toisin sanoen, kun menee hyvin ja omaisuutta kartutetaan, niin voidaan viitata kintaalla Jumalalle ja Jumalan seurakunnalle. Viitata kintaalla pastorille. Minulla on kiinnostavampaa tekemistä. Mutta sitten kun tulee hätä ja konkurssi alkaa kolkutella ovilla, sanotaan pastorille, että jos osaat rukoilla, niin rukoile nyt. Ikään kuin pastori voisi sormia napsauttamalla hoitaa tällaiset asiat. Aika erikoista. Mutta tällainen on ihmismieli. Tällä tavalla toimii ihmismieli. Joskus ajatellaan, että pastori hakee niitä kadonneita lampaita, ja totta kai pastori hakee niitä. Mutta ei hän voi sormia napsauttamalla tuoda niitä takaisin. Koska ihmiset ovat niin monenlaisissa siteissä ja kahleissa, on niin vaikea tulla takaisin. Joku on tullut ihmisen ja Jumalan väliin. Joku on tullut epäjumalaksi. On menty väärään pöytään, väärin katettuun pöytään. Ei ole pysytty Herran pöydässä. Ja sen tähden minä sanon tänä päivänä teille, vaikkei tämä välttämättä teitä niin paljon koske, mutta saattaa koskea jotakin, joka joskus katsoo tätä ohjelmaa. Älä sinä mene väärin pöytiin. Pysy sinä Herran pöydässä. Siinä on turvallista olla. Ei tarvitse katua jälkeenpäin. On olemassa monenlaisia epäjumalia. Jos ihan etsitään sitten sellaisia epäjumalia, jotka voivat viedä osallisuuteen riivaajista tänä aikana, niitäkin voi löytyä. Urheilu, muoti ja omaisuus eivät nyt välttämättä johda osallisuuteen riivaajista, mutta muutamia seikkoja on, jotka voivat siihenkin johtaa. Yksi sellainen on esimerkiksi jooga. Harmittoman tuntuinen asia, josta tänä päivänä monet papit ja jopa piispat puhuvat. Kannattaa joogata. No, jos joogalla tarkoitetaan voimisteluliikkeitä tai kristillistä mietiskelyä, niin se on eri asia. Mutta jos joogalla oikeasti tarkoitetaan sitä, mitä jooga on, kaikenlaisia lootusasentoja, kaikenlaista mantran miettimistä ynnä muuta, niin minä sanon, että siinä avautuu kyllä tie riivaajille. Se on henkimaailmojen hommaa.
Se on itämaista uskontoa, jonka takana ovat pahat henkivoimat. Kyllä sieltä ojennellaan niitä käsiä, että saataisiin tuoda toisiin pöytiin Jumalan lapsi. Jos tosissaan lähtee tälle tielle, ei hyvä, ei hyvä. Minä varoitan kaikenlaisesta jookaamisesta. Voit sinä kotonasi venytellä ja voimistella ja miettiä Jumalan asioita. Ne ovat eri tilanteita, mutta älä jookaa. Ja toinen, joka voi avata portteja riivaajille, ovat psykedeelliset huumeet. No millä tavalla ne liittyvät kristittyihin? Kyllä ne voivat tänä aikana liittyä. Psykedeelliset huumeet muuttavat tajuntaa, muuttavat maailmankuvaa, muuttavat minäkäsitystä, todellisuutta. Ei tämä nyt niin kauhean kaukaa haettu asia ole. Tiedätkö, että eräässä vantaalaisessa helluntai-seurakunnassa, en mainitse seurakunnan nimeä häveliäisyyssyistä, mutta eräässä seurakunnassa joskus aikanaan eräs nuori mies todisti. Hän oli tullut uskoon. Hän sanoi, että älkää ostako Stacyn jengiltä kamaa, se on huonoa kamaa. Stacyn jengillä hän tarkoitti Helsingin rautatieasemaa ja käytti vähän voimakkaampia ilmaisuja, joita minä en nyt käytä. Ja eräs toinen kaveri todisti Ilosanoma illassa ja sanoi, että onnistuin saamaan hyvää kamaa ja on niin hyvä olla. Ja muistan sellaisenkin tapauksen, jossa eräs pastori kertoi miehestä, joka sanoi, että kun on vähän ottanut tiettyjä aineita, niin on niin hyvä todistaa Jeesuksesta. Tällaista voi olla. Eli melkein suora rinnastus sinne Korinttiin. Ei ole päästy pois niistä epäjumalan palvelijoiden pöydistä, ja kun niissä edelleen ollaan, tullaan osallisiksi riivaajista. Kova juttu, mutta totta. Jos sinä olet Jumalan lapsi ja Kristuksen verellä pesty, riivaajat eivät voi tulla sinuun. Minä olen kuullut sellaistakin opetusta, että uskova on riivattu. Uskovassa asuu paha henki ja minä sanon suoraan, että se on järkyttävä valhe. Olen kuullut tilanteista, joissa joku uskovainen on pakotettu oksentamaan, että pahat henget lähtisivät hänestä ulos. Voitteko kuvitella, mihin järjettömyyksiin ihmiset menevät? Jos ihminen on Kristuksen oma ja hänessä asuu pyhä henki, siellä ei taatusti asu paha henki. Tämä osallisuus riivaajista ei välttämättä tarkoita sitä, että ihminen tulee riivatuksi, mutta se tarkoittaa, että hän joutuu yhteyksiin näiden väärien voimien kanssa. Varovainen kannattaa olla tässä maailmassa. Kaikenlaisia pöytiä on katettu meidän ympärillemme, että me niihin menisimme ja niiden antimia nauttisimme. Pysytään Herran pöydässä. Me emme voi juoda kahdesta maljasta. Emme osallisia kahdesta pöydästä. Sisaret ja veljet, joulu on jälleen jäänyt meidän taaksemme. Jouluja tulee ja jouluja menee. Pääsiäistä me voimme viettää aina. Raamattu sanoo, että viettäkäämme siis juhlaa. Viettäkäämme juhlaa. Ei vanhassa hapatuksessa, vaan totuuden ja puhtauden happamattomuudessa. Tämä viittaa juuri pääsiäiseen ja Kristuksen ristin kuolemaan. Meillä on tänään juhlaateria. Meillä on yhteysateria. Meillä on katettu pöytä, rakkausateria. Me saamme yhdessä seurakuntana nauttia siitä ja me olemme yksi ruumis. Me olemme kaikki tuosta yhdestä leivästä osalliset. Meillä on osallisuus Kristukseen, eikä mikään tässä maailmassa ole sen kallisarvoisempaa. Meillä on osallisuus pyhään vereen ja meillä on osallisuus Herran ruumiiseen. Sinä olet tänään Herran pöydän juhlavieras. Se pöytä on katettu sinua varten.
Me saamme tutkia itseämme. Me saamme antaa Kristuksen veren pestä pois syntejämme, jos niitä on. Me saamme panna pois se, mikä painaa. Ja me saamme tulla pöytään, joka on matala pöytä. Tarkoitettu huonommallekin uskovalle. Se on katettu sinua varten. Sinä olet sen pöydän juhlavieras. Rukoilemme. Herra, me kiitämme sinua tästä päivästä. Kiitämme sinua tästä juhlaateriasta, johon saamme käydä. Kiitämme siitä, että uudestaan ja uudestaan saamme tulla sinun kasvojesi eteen. Saamme julistaa sinun kuolemaasi ja saamme julistaa sinun ylösnousemustasi. Saamme julistaa sinun takaisin tulemustasi. Herra, me saamme tässä tutkia itseämme vajavaisena ihmisinä. Ja me saamme panna pois sen, mikä meitä painaa, ja synnin, jos se meitä kietoo. Saamme tehdä parannusta ja saamme puhdistautua kalliissa veressäsi. Herra, kiitos siitä, että sinä vuodatit tuon ihmeellisen veresi, joka kaiken pesee puhtaaksi. Kiitos siitä, että siunaat seurakuntaa tässä, siunaat niitäkin kuulijoita tai katselijoita, jotka tätä joskus seuraavat, Herra. Anna heillekin se osuus, mitä he tarvitsevat. Kiitos siitä, että sinä, Herra, olet läsnä tällä aterialla. Anna meidän olla aina osallisia sinusta, yhteydessä sinuun, katkeamattomassa yhteydessä sinuun. Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.